Tekoälystä puhutaan nykyään paljon. Erityisesti ChatGPT kiinnostaa, ja tuottaahan se ihan älyttömän hyvää tekstiä. Tosin tosiasioiden kanssa ei kannata aina ihan suodelta uskoa, mitä ChatGPT sanoo. Väille se pistää ihan satuja kehiin. Miten ChatGPT toimii, ja miksi se kirjoittaa välillä ihan mitä sattuu? Rakennetaan kotikutoinen ChatGPT, niin saadaan ehkä vastauksia näihin. Tähän temppuun voi käyttää mitä tahansa kirjaa, ja mä otan legendaarisen Kiljusen herrasväen vuodelta 1914. Mulla on se sähköisenä tiedostona. Tekstin tuottaminen kotitekoisella ChatGPT:llä menee näin. Ensin valitaan mikä tahansa sana kirjan alusta. Otan vaikka sanan koira. Se aloittaa uuden virkkeemme. Etsitään seuraava kerta, kun sana koira esiintyy kirjassa. Virkkeemme uudeksi sanaksi tulee se, joka on toisen koiran jälkeen. Eli tässä tapauksessa haukkui. Sitten etsitään seuraava sana haukkui kirjasta. Sen jälkeen tulee sana ja. Ja näin jatketaan. Saamme upouden virkkeen. Koira haukkui ja kiljuset läksivät, isä ja nuo kaikki olikin se merkillistä. Se ei ole ihan oikeaa suomea, eikä se tunnu tarkoittavankaan mitään. Mutta pari asiaa menee aika samalla tavalla kuin oikeassakin ChatGPT:ssä. Ensinnäkin käytimme pohjana valmista tekstiaineistoa, siis tässä tapauksessa Kiljusen herrasväkeä. ChatGPT:n takana on Yhdysvaltojen kongressin kirjasto ja koko Wikipedia ja Reddit netistä ja paljon muutakin. Toiseksi, me rakennettiin meidän virke katsomalla, mitkä sanat tekstiaineistossa tyypillisesti seuraa toisiaan. Näin tekee myös ChatGPT tosin vähän mutkikkaammin. Se ei käytä kokonaisia sanoja, vaan sanan osia. Ja toki tämä ChatGPT:n tapa löytää se paras seuraava sananosa on hirveän paljon monimutkaisempi kuin toi meidän kotikutonen. Tämä yksinkertainen koe jo kertookin meille pikkusen ChatGPT:n ominaisuuksista ja rajoitteista. Se ei ajattele loogisesti, eikä sillä ole mitään kokemuksia, vaan sillä on annettu tekstiaineisto, josta se katsoo, minkälaiset asiat yleensä seuraa toisiaan tekstissä.